Parhaillaan täällä pommisuojassa, pommitusta suojassa. Tietenkin. No kyllä vähän kun ujaltaa aika pahasti kyllä. Kävikö pahasti? Kävikö pahasti? Ei. Mitäs täältä löytyy? Täällä on logossa tollaista kyllä. Täällä on me 3 täällä pommisuojassa. Tämmöisiäkö nää pommisuojat on? Hei, pommitus loppu. Rauha on tullut. Sota loppu. Mennään ulos. Tää siistiä. Nyt tää loppu sitten. Sota on ohitse. Aivan mahtavaa. Näkemiin.